kaikki lähti siitä, kun mä omassa lifestyle-aiheisessa blogissani esittelin ne itse suunnittelemat vaatteet. Siitä lähti sitten koko Pai Piasin tarina. Pai Pias on naisille suunnattu suomalainen muotikonsepti, joka suunnittelee omia designeja ja tuottaa myöskin omia brändejä. Me myydään meidän vaatteita meidän omassa liikekonseptissa, eli meillä on tämmöinen myymäläketju, iso kansainvälinen verkkokauppa ja B2B-sektori. Jo heti alussa oli ihan selvää, että some tulee olemaan todella tärkeä osa meidän markkinointia. Mä halusin tehdä sellaisen visuaalisen markkinoinnin vallankumouksen. Oltiinhan me synnytty ihan keskelle tätä somen ihan sukseen aikaa. Mulla syttyi jo nuorena varhain rakkaus semmoisiin materiaaleihin kuten pellava. Ja me ollaankin keskitytty valtaosin tämmöisiin laadukkaisiin Euroopassa tuotettuihin luonnonmateriaaleihin. Me oikeastaan käytetään koko aika someen meidän yrityksessä. Se on meidän tapa kertoa ja kuvittaa Pai Piasin tarinaa. Meille tärkeimmät somekanavat on Pinterest, jossa meillä on 1,3 miljoonaa klikkausta kuukausittain. Sen lisäksi myös Instagram tietysti ja Facebook, jossa on melkein 100 000 tykkääjää. Tämän lisäksi meillä on myöskin todella iso uutiskirjeverkosto, noin 70 000 uutiskirjetilaajaa. Eli me ollaan oikeastaan valittu semmoinen tie, että me halutaan itse kertoa meidän tarinaa, eikä haluta, että sitä kertoo jotkut muut. Me ollaan oivallettu osata vastata kilpailuun kansainvälisilläkin markkinoilla meidän vahvan visuaalisen ilmeen avulla. Ja oivallettu, että kaikki muodissa tapahtuu nykyään verkossa.